Mikael Kivivuori, mikä on sinun loppulauselma tästä oikeudenkäynnistä? Toi on ihan kiva, että mä saan lausun nyt kameralle, jota mä en saanut tuolla oikeudessa lausun mitään. Muthan yritettiin hiljata aivan täysin kaikissa mahdollisissa asioissa tavallaan. No sanotaan nyt loppulauselma on se, että tämä olisi tosi tärkeä ennakkotapaus Suomelle, koska nyt käytännössä nyt geeniteknologisista mRNA-koronarokotteista kuolee noin 500 suomalaista kuukaudessa. Eli saman verran mitä influenssasta koronoista vuodessa ihmisiä kuolee, niin kuolee kuukaudessa. Ja jos nyt tavallaan tämä etenee jokin hoviin, niin todennäköisesti voi olla, että kerran meidät mitä todisteita ei otettu vastaan ja mitä todisteita ei päästä todistaa käytännössä, niin sittenhän tässä ehtii kuolee noin 2500 suomalaista jo. Että siinä on tuomareiden ja syyttäjän kädet on verissä, ellei tietenkään sit saa jollain tavalla jotain rikostutkinta näitä rikoksia vastaan ja tällainen jotain muut kautta huomioon. Esimerkiksi nyt kun me mennään levittämään nämä meidän todisteet, sitten laitetaan nettiin, että jos sitä kautta leviäisi, että saataisiin ihmiset huomaamaan tämä, minkä sensuroitu tänne Neuvostoliiton kautta Pohjois-Korean meininki Suomessa on tässä oikeuslaitoksessa. Tämä on selkeästi tänne vallankaappaus tässä, että nämä on ylimmät johtajat on mistä tahansa laitoksessa, on sitten oikeuslaitos tai joku keskusrikospoliisi tai joku vastaava, niin ne on jollain tavalla näitä korruptoituneita tyyppejä, ketä tässä on ollut, ketä ei halua Suomen parasta, ja sitten nämä toiset vaan tottelee käskyjä. Et siinä ei ole mitään ero Natsi-Saksaan käytännössä. Nämä vaan kaikki perustelee, että he totteli käskyjä. On sitten tuomarit ja syyttäjät tai sitten just poliisimiehet tai jotkut vastaavat. Ja tuolla oli esimerkiksi, että lopussa syyttäjä perusteli, että sen takia että täytyy kääntää nämä tapaus, että ihmisen vastaan, että me oltaisiin, meidät tuomittaisiin, että pitää poliisin kunnioitus yllä. Mutta kun nimenomaan tällaisessa tapauksessa, missä poliisi on toiminut laittomasti ja poliisilla on kerrottu etukäteen monta viikkoa aikaa ottaa selvää, ja just tavallaan myös nämä rikokset, mitä me mielenosoittajat oltiin estämässä, nämä kansanmurhat ja joukkotuhonnot ja vallankaappaukset ja kaikki muut syrjintärikokset ja hurumykket, mitä rikossuma tässä me yritettiin estää kertomasta, niin poliisin, tämä on siis aivan naurettava, että miten tavallaan poliisi toimisi, että siinä olisi pitänyt toimia ihan erilainen. Ja nimenomaan nyt poliisin pitää lähteä tutkimaan näitä rikoksia, ja alun perinkin kun poliisi rikkoo lakeja, niin he olisi pitänyt ottaa selvää näistä, että miten avi valehtelee. Ja vastaavat ei ollut mitään yleisvaarallista tartuntatautia, jolloin perustuslain takaama kokoontumis- ja sananvapausoikeuksia ei saisi rikkoa. Et tässä on selkeästi oli täysin puolueellinen tämä käräjäoikeuden tuomari, eli hän otti kaiken se, mikä on viranomaisia raskauttavaa ja mikä kertoo viranomaisen väärinkäytöksiä, niitä ei otettu huomioon lainkaan, eli niistä ei saanut todistaa. Eli tämä on tosi erikoinen, miten tavallaan mätätä systeemi Suomessa onkin oikeuslaitoksessa. Ja tässä nyt mennään sitten varmaan hoviin, mutta meneekö sitten puoli vuotta vai mikä siinä on sitten? Hurjaa rikosten peittelyä. Just kuulin jostain, että jossain puolueessa tiedettäisiin jo eduskuntapuolella nämä koronarokotteet, että ne on tappavia tällä pikkuhiljaa, hidastappaja. Mutta sitä ei haluta kertoa kansalle, että kansa ei menisi paniikkiin. Mä olen nyt sillä mieltä, että lähtisi nyt tiputtaa sitä kertoa ja aikaa tosi nopeasti. Edes tällainen, että käykää ottamassa laboratoriotestit, että miten teidän veri voi. Ja siinähän näkyy just, että varsinkin ne, ketä saanut nyt vaarallisimpia aineseriä näistä rokotteista, niin me saataisiin heti hoidettu, kun me lääkärit kumminkin on jotain hoitoja. Ja me tarvittaisiin lisää resursseja ja tutkimus tavallaan apua valtiolta, sillä että näitä oikeasti päästäisiin tutkimaan, että mitkä hoidot auttaa mihinkin ongelmiin ja saataisiin pidetty suomalaiset hengissä ja terveellisenä. Että nyt tosiaan mun yksi päätodisteista oli tämä, että THL uusimman tilaston mukaan työterveyshuollon sairausdiagnoosista on noin 8-kertaistunut, eli 796% noussut tässä koronarokotusten jälkeen, mikä on aivan käsittämätön määrä, että 20% nousu olisi suuri. Niin tavallaan nyt niin tasatarkka yhteys on tuohon koronarokotteisiin, niin kaikki ne sairastumiset me saataisiin sitten estetty, päästään nyt hoitamaan heti. Eli se, että älkää pelätkö sitä, että kansa pelästyy tai suuttuu teille. Kyllä kansa antaa anteeksi, kun te nyt lähdette hyvien puolelle päättäjät. Ja nyt oikeasti laitetaan ne rohdot ja avut kerran. Ne avut on välttämättä kalleita. Esimerkiksi vaikka paasto on tosi hyvä, se on ilmainen ja kaikenlaisia muitakin juttuja. Miltä pystytään näitä koronarokotteiden myrkkyä saamaan elimistöstä pois ennen kuin ihminen kuolee. Eli siihen nyt päättäjälle message. Kaikki lähettäkää tätä päättäjille ja poliisille, että nyt tavallaan totuus julki rahoi rokotettujen pelastamiseen ja auttamiseen. Ihan sama kuka auttaa, mä en tätä sitä rahaa, mutta ihmiset pelastetaan, suomalaiset pelastetaan. Kiitos. Voiko tämmöinen oikeudenkäynti rajoittaa mielenosoitusoikeutta? Mä koen, että tämä on just tärkeää ne ennakkotapaus, että tässä pyritään siihen, että asteittain meitä viedään tähän totalitarismiin, missä kansalle ei ole mahdollista tavallaan puuttua vallan väärinkäytöksiin, varsinkin tässä isoihin rikoksiin, mitä just korkean valtiojohto niin tässäkin tapauksessa tekee. Että sitä viedään asteittain mikä tahansa totalitarismi.
syntyy ja tässä yritän sen, mutta toisaalta mä koen, että myös tällaiset asiat ja tällaiset niin herättelee ihmisiä. Mäkin jaoin netistä eilen, että miten mun estitte kaikki nämä todisteet ja todistajat. Tässä näin, niin sitä levisi aika laajasti Twitterissä, Facebookissa ja Instagramissa. Niin tämä tavallaan myös niin auttaa siinä, että, tavallaan, että onko osa vanhoista, ketä oli poliisin väkivallan kohteena noissa mielenosoituksissa ja tällaisen aggressiivisen toiminnan, niin osa ei välttämättä uskalla tulla, kun pelkää niin paljon poliisia. Mutta sitten tulee taas uusia ihmisiä, ja sitten kun meitä on tarpeeksi monta, aina kun sanotaan, että meitä on yli 10 000, niin silloin poliisi ei uskalla ajaa autoilla ja hevosilla ihmisten yli, kerran sitten meitä on niin liikaa. Mutta sitten kun meitä on sanotaan alle 1000 siellä, niin sitten ne uskaltaa. Että tämä on tavallaan selkeästi, että nyt ihmiset tutustumaan näihin aiheisiin, tutkikaa, me laitetaan kaikki lähdeviitteet, niin ymmärrätte näin. Ja nimenomaan perustuslaki ja perusoikeuksia on tosi tärkeä puolustaa. Mä olen nyt tajunnut, kuinka viisaat meidän esi-isät ja esiäidit on, kun ne on tehnyt meidän perustuslaki. Se suojelee aivan kaikessa vielä. Ja tämä on tosi hyvin tavallaan, jos noudatetaan lakia, me voidaan aina vedota vielä perustuslakia niihin oikeuksiin. Kiitos. Selvä, joo. Kiitos tästä. Joo, tsemppi suomalaisen. Moi moi. Kiitos.